Moi! Terveisiä Nokialta. Nokian kaunis luonto, hyvät palvelut ja keskeinen sijainti tarjoaa erinomaiset edellytykset asumiselle ja alueen lukuiset nähtävyydet, museot, teatterit ja konsertit tarjoaa unohtumattomia kulttuurielämyksiä Nokialla ympäri vuoden. Me ollaan matkalla eurooppalaisen frisbeegolfin kohokohtaa, joka järjestetään täällä Nokialla tänään. Vuonna 2023 tämä tapahtuma järjestetään jo 11 kertaa. Tämä ainutlaatuinen ja kiinnostava tapahtuma kokoaa maailman parhaat frisbeegolfajat Nokialle mittelemään paremmuudesta ja tarjoaa yleisölle erinomaiset mahdollisuudet kokea laji parhaimmillaan. Vuosien varrella European Open on kasvanut ja kehittynyt kansainväliseksi tapahtumaksi. On kyllä aika siistiä, että joka vuosi Nokia pääsee maailmanluokan keskiöön tällaisen tapahtuman merkeissä. Moikka!